Bää, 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 bää. Tervetuloa kaikille uuteen villaan. Tällä kertaa ollaan ehkä vähän niin kuin vierasvillan äärellä. Mulla on Eeva Kiiskinen täällä mun vieraana. Ja totta kai täällä paikan päällä on myös hyvin pehmeä, erittäin fiktiivinen firman pomo muistuttamassa meitä tästä, miten erotutaan samistelijoiden laumasta omilla tarinavilloilla. Ja lähdetään Eevan kanssa liikkeelle ihan alkuun. Kerro Eeva vielä, että kuka olet ja ehkä vähän mitä teet työksesi ja miten tämä tarinat ja tarinoilla johtaminen liittyy sinuun. Mä oon tosiaan Kiiskisen Eeva ja olen nyt ollut jo melkein 6,5 vuotta on ollut firmassa nimeltä Gofore töissä. Toimin siellä tällä hetkellä erityisesti muutosjohtamisen konsulttina ja valmentajana, mutta olen päässyt tekemään myöskin organisaatiomuotoilun, kulttuurin kehittämisen, aika paljon teen myös johtamisen kehittämisen projekteja. Ja ennen kuin liityin Goforen riveihin, niin olin pitkään Tampereen teknillisellä yliopistolla opettajana ja aika monessa muussakin roolissa. Ja siellä muun muassa tein väitöskirjan muutosjohtamisesta ja erityisesti sen muutosjohtamisen ja johtajuuden kokemisesta. Ja siellä vähän niin kuin tarinat nousi sellaiseksi aika kantavaksi voimaksi lopulta siinä muutoskokemuksessa. Ja mä niin kuin kietouduin niiden tarinoiden pauloihin oikeastaan sen väitöskirjatyön aikana hyvinkin vahvasti. Ja sen jälkeen ja niitä oppeja hyödyntäen myöskin edelleen valmennan johtajia tämmöiseen tarinallistamiseen ja tarinoilla johtamiseen osana sitä johtamisviestinnän työtä. Jes, ihan mahtavaa saada Eeva sut vieraaksi ja päästä juttelemaan. Ja ehkä nyt sitten myös Tarinakoneen YouTube-kanavan seuraajille, niin tänään nyt sitten vähän ehkä toisenlaisesta näkökulmasta, mitä yleensä. Eli yleensä tietysti puhun täällä kanavalla aika paljon niin kuin tarinallistamisesta, tarinallisesta palvelumuotoilusta, mutta nyt ehkä ollaan sitten enemmän täällä niin kuin tarinan kerronnan puolella. Ja nyt sitten erityisesti Eevan kanssa halutaan puhua tästä tarinoilla johtamisesta. Ja pitäisikö me vielä vähän taustaa siitä, että miten me sitten törmättiin, niin mä oon ollut pari kertaa siellä teillä johtamisviestinnän koulutuksessa vieraana tuomassa vähän sitten tätä tarinallistamisen näkökulmaa, niin kerrotko vähän siitä koulutuksesta, niin mitä teette? Se on siis Tampereen yliopiston koulutuksia. Kyllä vaan, eli pohja on siellä Tampereen teknillisen yliopiston EduTechin täydennyskoulutuksissa ja MBA-ohjelmissa, mutta nyt kun jo hyvän matkaa sitten yliopistot on ollut yhtä yliopistoa Tampereella, niin Tampereen yliopiston MBA-kokonaisuudesta on kyse ja tosiaan siellä johtamisviestinnän tämmöinen 4-päiväinen kokonaisuus, joista 1 päivä kokonaisuudessaan sit kattaa tämän tarinoilla johtamisen. Ja sä oot ollut siellä meillä vierailevana puhujana ja puheenvuoro on ollut erityisen pidetty juuri siitä käytännön esimerkkien näkökulmasta ja kun oot kertonut siitä, että millä tavalla sitten yritykset tarinoita hyödyntää ja miten ne voi olla aika moneltakin kulmalta niin markkinoinnissa kuin sitten ehkä ihan siellä sisäisissä prosesseissakin mukana. Joo, se on ollut itsellekin tosi ihana ollut vierailla siellä teidän koulutuksessa ja tosi hyviä kysymyksiä tietysti. Teidän osallistujat on aika paljon niin kuin isojen organisaatioiden johtajia. On joo, ja se on jotenkin niin kuin sellainen, niistä tulee herkullisia keskusteluja aina myöskin, kun sitten johtajat pääsee vähän ristiinpölyttämään ajatuksia ja kokemuksiaan hyvin erilaisistakin organisaatioista. Osallistujathan tulee niin kuin meillä on sote-sektorilta on paljon johtajia, sitten on niin kuin erilaisilta yksityisen sektorin niin kuin toimialoilta, sitten on esimerkiksi niin kuin kiinteistörakentamiseen liittyen, Tampereella on tätä koulutusta, niin meillä on sitten sieltä ollut osallistujia ja hyvin laajasti niin kuin teollisuutta, julkista sektoria, palveluita. Ja sitten se, että totta kai ne tarinat on hyvin erilaisia riippuen siitä, että mistä tullaan ja mihin ollaan menossa. Mahdollisesti ehkä uusi koulutusohjelma on käynnistymässä sitten ehkä taas ensi vuonna. Joo, semmoinen on tulossa ja siellä laitetaan pikkusen kokonaisuutta uusiksi ja se juurikin käynnistyy ensi vuonna, että ihan tässä mallissaan sitä sitten ei ole enää jatkolla tarjolla, mutta johtamisviestinnästä tulee tämmöinen niin kuin kiinteä osasta kokonaisuutta, mikä on hyvä uutinen, että kun se on tähän asti ollut valinnaista, niin siihen on sitten tämmöinen positiivinen muutos tulossa.
Jes, kuulostaa hyvältä. Ja varmaan voidaan, jotain linkkiä löytyy koulutukseen, niin voidaan tähän Joo. alle laittaa sitten lisää tietoa. Pitäisikö meidän puhua vielä vähän siitä sun väitöskirjasta? Mä oon sitä jonkun verran koettanut lukea. Toki siinä on niinku tosi paljon, se on niinku tietysti painavaa tutkimusasiaa ja todella niinku monesta eri näkökulmasta ja paljon tietysti muiden kansainvälisten asiantuntijoiden näkemyksiä myös nyt sitten tähän tarinoilla johtamiseen liittyen. Kertoisitko vähän siitä väitöskirjastyöstä ja siitä, että mitkä ehkä sen työn kautta, sen tutkimuksen kautta oli sellaisia isoimpia löydöksiä ja havaintoja sulle itselle tästä tarinoilla johtamisesta? Itse asiassa kävi vähän niin, että kun se kesti semmoisen alusta loppuun ehkä 5 vuotta, välissä oli taukoja, että en sitä aktiivisesti edes edistänyt, mutta kuitenkin suhteellisen pitkä aika, niin siinä sen ajan kuluessa tarinoista vähän itsellekin yllätyksellisesti tuli paljon tämmöinen kuumempi aihe, ja se rupesi jotenkin trendaamaan ja näkymään niin kuin julkisessa keskustelussa ja somessa ja just tämmöisessä ammattikirjallisuudessakin paljon enemmän. Et se oli ehkä jotenkin aihe, mihin vähän niin kuin päädyin lukemalla ja aina huomasin, että hei, että tuolta löytyy lisää ja toi on niin kuin, toi kuulostaa järkevältä ja kiinnostavalta ja niin kuin, mä niin kuin löysin tarinat ja sitten jotenkin tuntuu siltä, että tarinat on löytänyt aika monta muutakin tahoa ja ihmistä siinä aikana ja sen jälkeen varsinkin sitten, kun sain sen valmiiksi. Et siitähän on nyt jo muutama vuosi aikaa, että ei ole enää ihan tuore tutkimus, mutta kuitenkin niin, että näkisin, että ne asiat sinänsä ja löydökset ei ole mitenkään vanhentunut. Kyllä. Laitetaan linkki siihen väitöskirjatyöhönkin tähän, että ketkä lähtee sitä katsomaan, niin sen sitten tuosta videon alta löytää linkin. Mutta voin siitä sisällöstä toki vielä vähän kertoa. Ensin kysyä vähän jatkokysymystä tuohon liittyen just vielä, että palataan siihen sisältöön vielä, että tosiaan, ja tänään vielä itse asiassa palasinkin lukemaan just nimenomaan sitä sun niin kuin sitä loppupuolta sieltä, että hetkin, että mitä sä niin kuin itse toit esiin siellä sitten ihan sen niin kuin työn lopussa, niin mitkä niitä omia havaintoja tarinoilla johtamisesta sen työn kautta? Niin oikeastaan niin kuin se, mikä mua erityisesti itse sitten alkoi kiinnostamaan ja mitä päädyinkin kysymään ja tutkimaan erityisesti, niin oli just se johdettavien näkökulma, että miten he sen muutoksen kokee ja mistä kaikista syistä johtuen. Ja ne tarinat oikeastaan sitten muotoutui niin, että mä tein haastatteluja ja kysyin näiltä johdettavilta, että no miltä se muutos näyttää ja tuntuu ja kuulostaa, niin he lähti itse asiassa kertomaan erilaisia muutostarinoita. Osittain toistamaan niitä tarinoita, mitä siellä organisaatiossa oli jo kerrottu, mutta myös kertomaan omia vastatarinoita, vähän niin kuin esittää tällaista niin kuin haastavaa ja toisenlaista versioa siitä, että no jos multa kysyttäisiin, niin se pitäisi tehdä kyllä itse asiassa näin. Oli jonkin verran myös sellaista vähän niin kuin menneestä reflektoivaa, että saa nähdä, miten käy, kun viimeksi kävi vähän ehkä huonosti tai jossain ihan toisessa työpaikassa, kun oli YT-neuvottelut, niin mitä se silloin oikeastaan tarkoittikaan. Ja pienellä määrällä totta kai myös sellaista, että vähän katellaan olkia kohautellen ja odotetaan, että jotain sieltä tulee ja tämä ei välttämättä mua niin koskekaan. Mä kutsuin heitä seuraajiksi, nämä johdettavat, että on niin kuin johtaja ja seuraajat. Ja itse asiassa ilman näiden seuraajien hyväksyntää ei muodostu edes sitä johtajuutta ja sitä johtamistilannetta. Että muuten voidaan niin kuin väittää, että se on vain niin kuin semmoista vähän niin kuin töiden delegoimista ja sellaista työntämistä. Mutta johtajuus itse asiassa syntyy siitä, että seuraajat lähtee seuraamaan. Se on tässä someseuraajien terminologian ajassa tietysti niin kuin ihan mielenkiintoista, että se ei ollut ehkä niin pinnalla silloin joitakin vuosia sitten vielä tämä seuraajuuden käsite. Mutta kuitenkin niin, että nämä seuraajat siis kertoo niin kuin hyvin erilaisia tarinoita ja hyvin erilailla vaihtelevia tarinoita siitä, että mitä nyt itse asiassa tässä muutoksessa tapahtuu. Ja me ollaan perinteisesti totuttu sanomaan ja väittämään ihan niin kuin valtava määrä tutkimuskirjallisuutta ja monenlaista itse opiskelumateriaalia väittää, että meillä on muutosvastarintaset, sitten meillä on ne muutosagentit, ja sitten siinä välissä on 1 tai 2 ryhmää, jotka niin kuin, miten iso laivaa hitaasti käännetään, tai että miten se semmoinen iso massa siitä sitten välistä saadaan mukaan. Ja nämä on niin kuin, huolimatta siitä, että puhutaanko me suomalaisesta
organisaatioista, kansainvälisestä tutkimuskirjallisuudesta, niin nämä prosenttiosuudet on lähes universaalisti aika samanlaisia. Että me niin kuin väitetään, että organisaatiossa on X% muutosvastarintaisia, ja sitten kohdistetaan ikään kuin toimenpiteitä, että millä tavalla nyt sitten tämä vastarinta saataisiin murrettua. Mutta mä sitten päädyin väittämään näiden tarinoiden perusteella, mitä mä kuulin, ja siitä, kuinka tiheästi ne tarinat itse asiassa vaihtui ja muuttui myös. Että sellaista perinteisesti ymmärrettyä muutosvastarintaisten joukkoa ei tietotyössä ole olemassakaan. Ja se on ehkä aika sellainen provosoivakin väite, mutta kyllä mä niin kuin sen takana edelleen seison, ja se ajatus siitä, että me niin kuin me kaikki ollaan fiksuja ihmisiä ja me halutaan käydä dialogia ja me halutaan saada hyviä perusteluita sille, että mistä nyt itse asiassa onkaan kyse, niin se on itse asiassa tae sille, että me niin kuin saadaan se muutos onnistumaan ja seuraajat lähtee seuraamaan sitä johtajaa tai hyväksyy hänet johtajaksemme ja sitten se muutos onnistuu sitä kautta. Miten sä näkisit vielä niin kuin konkreettisesti sen, että millä erilaisilla tavoilla nyt sitten näissä tilanteissa voidaan nimenomaan nyt sitten tarinoita hyödyntää? No kyllä mä sanoisin, että just se semmoinen dialogin mahdollistaminen ja jopa siihen dialogiin kutsuminen on aika avainasemassa. Eli että me niin kuin rohkaistaisiin ihmisiä siihen yhteiseen tarinankerrontaan, mihin me ollaan menossa ja mikä on tämän koko jutun juoni. Ja se tietysti edellyttää sitä, että myös johto ja niin kuin tahot, jotka niitä niin kuin ikään kuin vaikka muutosviestejä laittaa liikkeelle, niin he miettii sen tarinan kannalta, että miten tästä tehdään ymmärrettävää ja mukaansa tempaavaa tai ainakin niin, että se ei pelota ketään se ensimmäinen viesti, joka siitä isosta muutoksesta lähtee liikkeelle. Eli että niin kuin mietitään sitä kokonaisuutta ja maltetaan käyttää aikaa myös sen tarinan kirjoittamiseen. Itse asiassa nyt just teen taas niin kuin yhdelle semmoiselle isommalle organisaatiolle strategian tarinallistamista ja mietin just sitä tässä, että miten se saadaan se viesti inhimilliseen, konkreettiseen, havainnollistavaan, inspiroivaan muotoon, niin sehän se siellä on kysymyksenä ja varsinkin tällaisissa strategiaprojekteissakin, jossa pitää sitten ihmisille viestiä, henkilöstölle sitä saada ihmiset mukaan siihen, mahdollisesti siihen muutokseen, mitä ollaan tekemässä, niin siinä on kyllä tekemistä ja tosi vähän näkee, että kyllähän me tosi paljon strategiaviestinnässä ollaan vielä sellaisella tosi perinteisellä virallisella tasolla. Ja itse asiassa taidettiin silloin ekalla kerralla, kun nähtiin johtamisviestinnän koulutuksessa, silloin puhuttiin mun mielestä meidän niin kuin osallistujien kanssa enemmän just tästä aiheesta ja siitä, miten juurikin, että se strategia ehkä viestitään liian suoraan siitä strategiasta henkilöstä, ei jää sitä strategiaviestinnän muotoilu jää tavallaan pois. Kyllä, ja ajatellaan vaan, että näin me vähän sellaiseen ehkä niin kuin poikki ja pinoon tyyppiseen tapaan, niin kuin että tiedot löytyy Excelistä ja intranetistä ja saa suorittaa, eikä välttämättä niin kuin oteta sitä aikaa, että no ketä kaikkia tämä vaatii ja minkälaisia toimenpiteitä ja työpanosta tähän itse asiassa tähän koko pitkään projektiin kuuluu ja jotenkin se semmoinen sen niin kuin ison kuvan piirtäminen, niin se on ihan älyttömän tärkeää ja se, että siihen niin kuin jo siellä ennen sitä lanseerausvaihetta satsattaisiin. Nykyään tuntuu, että strategiatyössä aika paljon ajatellaan, että yksi taho suunnittelee, sitten muutamat henkilöt hoitaa ikään kuin ne jalkautustoimenpiteet ja sitten vaan niin kuin jäädään seisoa ja odottaa, että ketkä tämän lopulta sitten suorittaa ja pistää käytäntöön ja ihmetellään, kun näin ei tapahtunutkaan. Mutta että just tässä niin kuin mun mielestä tarinoita hyödyntämällä voitaisiin ajatellakin niin, että ikään kuin sinne alkuvaiheen suunnitteluun ja siihen tarinallistamiseen otettaisiin isompi joukko ihmisiä mukaan jo siitä henkilöstöstä, jonka sitten odotetaan myös sitä työtä itse tekevää ja toteuttavan, niin se semmoinen puoliväkivaltainen jalkauttaminen voitaisiin silloin oikeastaan niin kuin jättää aika paljon vähemmälle ja strategia olisi elossa jo niin kuin lanseerausvaiheessa. Kyllä, just, että kyllä toi osallistaminen ja henkilöstön mukaan ottaminen prosesseihin ja siellä tarinoiden hyödyntäminen erilaisilla tavoilla ja varmaan miten toi tuossa myös niin kuin tutkimuksessakin hyödyntänyt, niin just sellaisella, että miten niitä erilaisia tarinoita voidaan kerätä ja ihmisiä osallistaa, niin siihen kyllä meillä niin kuin tarinaa voitaisiin kyllä niin paljon monimuotoisemmin varmasti hyödyntää myös niin kuin siinä työssä.
ja siihen liittyen itse olen jonkun verran hyödyntänyt semmoista avoin tarinamenetelmää, missä ihmiset täyttää sellaista niin kuin tarinaa, jossa on aukkoja tavallaan, että Joo. miten he näkee jonkun tietyn asian, ja sillä voidaan hakea myös uusia ideoita johonkin tietyn palvelun kehittämiseen tai näin poispäin, niin voin katsoa siitäkin, laitan siitäkin linkkiä tuohon videon alle, että ketkä kiinnostuu avoin tarina-asiasta, niin siihen voi tutustua. Mutta jos mä yritän saada kiinni mun punaisesta langasta, missä mun ajatus oli menossa, koska tuossa oli nyt monta asiaa, mistä olisin halunnut vielä tarkentaa ja kysyä. Niin, siitä mun piti kysyä liittyen nyt tähän tietysti, että johtamisviestinnän koulutuksessakin siinä tarinapäivässä, niin tietysti yritetään opetella tarinan käyttöä, tarinoiden kertomista, tarinoiden tekemistä, mistä niitä tarinoita voidaan tehdä, ja tietysti nyt sitä niin kuin just tarinan monimuotoisuutta, erilaisia käyttötapoja ja näin poispäin. Niin mutta miten sä näet sen, että kuinka paljon, miten ja millaisia ihmisiä tavallaan ja ammattilaisia kannattaisi johtajien hyödyntää siinä tarinan kerronnan tukena? Että näetkö sen tietyllä tavalla ehkä sen, että miten se osaaminen riittää tähän tarinoiden hyödyntämiseen johtajilla? Joo, toi on tosi hyvä kysymys. Ehkä niin kuin silleen taustaksi voi sanoa, että niistä monista keskusteluista, mitä on käyty johtajien kanssa, niin ehkä se niin kuin päällimmäinen syy siihen, että niitä ei käytetä niin paljon, on jotenkin epäröinti niistä omista kyvyistä ja taidoista. Ja vähän semmoinen niin kuin, ehkä rohkeudenkin puute sitten monissa kohtaa. Ja mä näkisin, että silloin apua kyllä selvästikin tai niin kuin hyvinkin voi tuoda siihen tarinankerronnan käynnistelyyn. Totta kai siis ihan näillä just tämmöisillä fasilitoiduilla menetelmillä, niin kuin se mitä vaikkapa sä teet, niin se on varmasti semmoinen niin kuin hyvä primusmoottori monessa kohtaa. Mutta kyllä mä sanoisin sitten, että omaa henkilöstöä voisi käyttää hyvin niin kuin laajaltikin hyödyksi. On paljon ihmisiä, joilla voi olla vaikka niin kuin pitkä työhistoria siellä samassa työpaikassa, tai toisaalta sitten ne tuoreet milleniaalin silmät ja se semmoinen vasta sinne työelämään tullut niin kuin ihan uudenlainenkin näkemys. Mutta että otettaisiin jotenkin sitä semmoista niin kuin näkökulmien monimuotoisuutta siihen pöydän ääreen. Minusta sillä tulee usein kaikista parhaat jotenkin semmoiset niin kuin vaihtoehtoisetkin tarinat näkyviksi. Ja semmoinen, että onko kukaan tullut koskaan ajatelleeksi, että me voitaisiin katsoa tätä ihan tällaisestakin näkövinkkelistä, niin jotenkin niin kuin semmoinen ajatusten pöllyyttäminen, ettei ainakaan jäädä siihen, että no, näin on aina tehty tyyppiseen mielentilaan liian pitkäksi aikaa. Mutta johtajien kohdalla erityisesti se, että jotenkin se semmoinen heittäytyminen, niin siihen monet kaipaa vähän sellaista tukea, ja että hei, tehdään tämä yhdessä ja koitetaan näin, niin silloin ei ainakaan tarvitse miettiä sitä, että onko tämä uskottavaa, tai että jos nyt kerronkin tarinan, niin annanko liian monta tulkinnan vaihtoehtoa, ja että sellaista epäröintiä jonkun verran kuulen kuitenkin puheessa. Viimeksi just kun mitä puhuttiinkin tosi just siitä, että voi myös niin kuin aina tarinan alkuun voi niin kuin tavallaan ilmoittaa sen, että nyt on kyse tarinasta, että tavallaan yksi vaihtoehto, että käytetään sitä olipa kerran, tai tarina kertoo, tarinan mukaan tapahtuu näin ja näin. Ja toki siinä on nyt sitten eri asia se, että onko se tosi tarina todellisesta jostakin asiasta, tilanteesta, vai sitten tällainen vähän, josta halutaan vähän niin kuin etäännyttää sitä tavalla. Onko sulla tuohon tarinoiden keräämisen, että miten niitä tarinoita sieltä henkilöstöstä, niistä seuraajista, niin miten niitä saisi sieltä irti? Minkälaisia keinoja siihen voisi olla? No tietysti ihan semmoisia tavallaan niin kuin työskentelymuotoja, niin erilaisia tämmöisiä työpajoja voidaan järjestää, ja itsekin on ollut itse asiassa just tässä yrityskulttuurityössä, kun on niitä vetänyt omille asiakkaille, niin ollaan ihan, vähän kuin kerroit tästä avoimesta tarinasta, niin vähän samalla tavalla niin kuin kirjoitettu yhdessä tarinaa ja sen niin kuin osia ja palasia tuotu niin kuin näkyväksi kaikille siitä, että mistä meidän yrityskulttuuri vaikka rakentuu ja mikä on meille tärkeää. Ja ehkä just tuohon, kun sanoitkin tuosta strategiatyöstä aikaisemmin, niin semmoinen, mihinkä jotenkin kaikilla on hyvin henkilökohtainen suhde ja mistä on ikään kuin sanottavaa, niin on arvot. Ja jotenkin niin kuin arvokeskustelut, käydään niitä sitten strategiatyön yhteydessä
tai vaikka niin kuin kulttuurista tai tämmöiseen niin kuin tiimien kehittämiseen liittyen, niin jotenkin niin kuin se, että mitkä asiat on mulle itselle tärkeitä ja arvokkaita, onko ne samat asiat kuin vaikka on sitten siellä organisaation arvoiksi yhdessä kirjattu ja julistettu, niin tavallaan se on ehkä semmoinen aika hyväkin punnitsemisen paikka, että onko nämä tarinat, joita meistä kerrotaan, niin onko ne totta, ja onko sitten ehkä jotain tämmöisiä niin kuin ikään kuin lisää siihen jotenkin tuovia uusia tarinoita, tai sitten just niitä ihan vastakkaisia tarinoita, jotka elää ja voi hyvin siellä organisaatiossa. Et jotenkin niin kuin arvojen ympärillä käytävä keskustelu, niin siinä mun mielestä on semmoinen hyvä paikka, missä ihmisillä on usein aika paljon sanottavaa, että onko se sitten samaa mieltä vai eri mieltä. Kyllä, joo, ja just nimenomaan, että miten ne arvot sitten, että kun helposti ne saattaa olla siellä aika ylätasolla, miten ne on sanotettu, niin mitä se sitten tarkoittaa arjessa, kohtaamisten tasolla, miten nämä arvot meillä oikeasti näkyy erilaisissa tilanteissa. Niinpä. Joo, mä yhdestäkin organisaatiosta muistan, että sanottiin, että no täällä ne on meillä niin kuin julisteissa seinillä, mutta sitten kun ne näkyisi vielä näiden seinien sisällä, niin se olisi ihan mahtava juttu. Viimeksi, kun nyt nähtiin sitten johtamisviestinnän koulutuksessa, niin me puhuttiin vähän siitä, että mistä sä itse oot tällä hetkellä kiinnostunut ja innostunut ja tähän tarinoilla johtamiseen liittyen, niin kerrotko siitä? Joo. Kyllä mä oikeastaan sanoisin, että se aika vahvastikin liittyy muutokseen ja jotenkin semmoisen muutoksen henkilökohtaiseen kokemukseen. Mä teen tällä hetkellä aika paljon töitä niin kuin isojen organisaatioiden kanssa, jossa muutokset voi kestää, yksittäinen järjestelmähankkeen suunnittelu ja implementointi voi kestää vuosikausia. Ne on niin kuin valtavan pituisia ne projektit. Ja silloin se, että mikä on tavallaan yksilöllinen kokemus sen kaiken keskellä, on niin kuin, se voi näyttää hyvin monenlaiselta. Ja siinä mielessä se, että mikä minua niin kuin tällä hetkellä itseeni kiinnostaa, niin ehkä ne semmoiset yksilölliset tarinat ja semmoinen niin kuin myös ehkä valmentava tuki siinä, että miten ne tarinat saadaan ihmisille niin kuin näkyväksi ja miten he pystyvät niihin myöskin siitä itse osallistumaan. Tarinat aina tavallaan sisältää niin kuin muutoksen. Et tietyllä tavalla muutosjohtamisessa tarinat on tietysti sitä kautta hyvä työväline, koska tarinat itsessään usein, niissä on aina se joku muutos, on joku lähtökohta ja sitten joku käänne, mikä muuttaa toiminnan suuntaa ja useimmiten meidän hahmo kohtaa erilaisia haasteita siinä matkan varrella ja näin poispäin, niin se muutos vaatii meiltä erilaisia asioita. Mietin vielä ihan nyt sitten konkretisointia siitä, että just tuossa, että millä erilaisilla tavoilla tarinoita nimenomaan johtamisessa voi hyödyntää ja ehkä sellaisia ajatuksia sen osalta, että jos johtaja haluaa lähteä, sanotaan, tilanne on se, että johtaja haluaa lähteä hyödyntämään tarinoita omassa työssään, niin mitä sanoisit hänelle, miten hänen kannattaisi lähteä liikkeelle? Joo, tosi hyvä kysymys. Ja ehkä liittyy vielä myös siihenkin, että mikä tällä hetkellä itse innostaa ja mitä näen, että mikä olisi semmoinen vähän niin kuin seuraava leveli tai aste, miten organisaatioissakin, mitä kaikkea hienoa voitaisiin tarinoiden osalta tehdä, niin varmasti niin kuin semmoisella pienillä askelilla voi olla ihan turvallista lähteä liikkeelle silloin, kun se ehkä vielä vähän arveluttaa tai tuntuu vieraalta. Ehkä helpointa on lähteä niistä tarinoista, jotka on tosia, eli että ne on joko jo tapahtunut, me voidaan kertoa tarinoita sieltä menneestä, ja itse asiassa aika usein huomataankin, että juuri ne, niin kuin ne menestysprojektit tai ne niin kuin erityisen karismaattiset johtajat vaikka, niin he edustaa niitä tarinoita, jotka elää ja voi hyvin siellä organisaatioissa vuosia ehkä jo niin kuin tapahtumien tai ihmisten jälkeenkin. Mutta kyllä mä sanoisin, että varmasti semmoisia niitä pieniä askeleita, millä kannattaa lähteä liikkeelle, niin on niin kuin omissa semmoisissa 1000 taalan paikoissa esiintymistilanteissa miettiä, että okei, että nyt mä puhun koko henkilöstölle, niin miten mä tämän mun perinteisen PowerPoint-esityksen ehkä voisinkin tehdä toisin? Uskaltaisinko vaikka jättää ne diat kokonaan pois ja puhuisinko omin sanoin?
Ja jotenkin sen semmoisen niin kuin juonen ujuttaminen siihen puheeseen, että ketä meitä on täällä paikalla ja mistä tänään lähdetään ja mihin ollaan menossa ja kenenkä kaikkien roolitusta ja työpanosta siinä matkan varrella tarvitaan, niin tavallaan vähän semmoista niin kuin yksinkertaista reseptiä siihen, että miten sen oman ehkä perinteisen PowerPoint, Death by PowerPoint shown voisikin kääntää semmoisiksi niin kuin omin sanoin kerrotuksi inhimilliseltä kuulostavaksi tarinaksi, joka sitten tietenkin tällaisessa, kun halutaan sitä niin kuin tietoa välittää ja olla autenttisia ja uskottavia, niin parhaimmillaan tietysti on sitten vielä myöskin totta, että ei kuulijoille tule sellainen olo, että nyt oli niin paljon hehkutusta, että onko puoletkaan tästä paikkansa pitävää. Se Kyllä. voisi olla semmoinen matalan kynnyksen tarinallistamisen aloituksen muoto. Kyllä, tosi hyvä. Pienillä jutuilla liikkeelle ja tavallaan tietysti se semmoinen niin kuin yhteinen ajatus siitä, että siinä on niin semmoinen yhteinen tarina, mitä ollaan yhdessä luomassa koko se, Kyllä, mitä ollaan joo. tekemässä. Ja sitten ehkä jotenkin, varsinkin kun mä kuuntelin sua myöskin siinä samassa valmennuksessa, niin kyllä semmoinen tietty oivallus itsellekin tässä niin kuin aina tulee siitä, että jotenkin niin kuin me aika paljon mietitään, että mitä on niin kuin, minkälaisia sisältöjä ja keinoja me voidaan vaikka markkinointiviestintään tuoda tai miten me strategiaa fasilitoidaan ja tehdään tai minkälaisia arvoja me sinne yritykseen nyt sitten mietitään. Mutta itse asiassa, jos me niin kuin onnistutaan kirjoittamaan, luomaan ja kertomaan yksi hyvä tarina, jonka ihmiset osaa kertoa omin sanoin eteenpäin, niin sehän niin kuin toimii näillä kaikilla osa-alueilla. Että se semmoinen legitimiteetti ja niin kuin ajatus siitä, että miksi me ollaan olemassa ja mitä me täällä ollaan tekemässä kenellekin, niin se tarina ikään kuin toistaa sitä samaa viestiä vähän eri foorumeilla, joskus omalle henkilöstölle, joskus asiakkaille, potentiaaliselle asiakkaille, muille sidosryhmille. Eli että siinä olisi niin kuin, tavallaan se hyvä tarina kuittaisi aika monta työpajailua, mitä tällä hetkellä tehdään eri puolilla organisaatioa. En sano, etteikö sitä silti pitäisi tehdä osallistavasti ja niin, että siihen pääsisi niin kuin mahdollisimman moni mukaan, mutta ettei keksittäisi ikään kuin pyörää uudelleen eri osissa taloa. Varmasti niin, kun meillä menee resursseja hukkaan, varsinkin isommissa organisaatioissa, me käytetään eri osa-alueilla vähän niin kuin saman asian äärellä ollaan. Me voitaisiin tehdä jotenkin asioita enemmän yhdessä kokonaisuutena. Ja tuossa, mitä oikeastaan nyt tuosta ehkä päästään vähän tähän tarinallistamisen asiaan, mistä voidaan vielä tähän loppuun kiva puhua siitä myös lyhyesti ja sun ajatuksia siihen liittyen, mitä vähän tuossa esille, niin just ehkä itse osittain kokenut omassa työssä tarinallistan ehkä vähän haasteeksikin sen, että mä ehkä tarinallistajana yritän tuoda just sitä, että ne kaikki osa-alueet on yhtä. Just toi, että on se yksi elämyksellistävä ydintarina, jossa tietysti ensisijaisesti tavoitteena on se niin kun määritellä se tarina, mitä me tarjotaan meidän asiakkaille. Mihin tarinaan meidän asiakkaat lähtee meidän kanssa niin kun eläytymään ja kokemaan ja mukaan ja mitä muutosta niin kun tekemään. Mikä se on se tarina, mitä asiakkaalle tarjotaan. Ja siinä tulee tämä sitten, mikä tarinallistamiseen liittyy, tämä, että se ei ole sitä tarinan kerrontaa, vaan se on sitten tätä kokemuksellista tarinaa, eli tarinaa, joka on koettavissa parhaimmillaan kaikilla eri aisteilla siellä meidän asiakkaalle sitten meidän markkinointiviestinnässä ja palveluissa ja palveluympäristössä ja prosesseissa ja niin poispäin. Että mä en tiedä, että ollaanko me niin valmiita siihen, että me tehtäisiin jotenkin, että me jotenkin uskallettaisiin katsoa sitä koko tekemistä niin kuin todella niin kuin tällaisesta yhden tarinan näkökulmasta ja jotenkin linkittää sekä se markkinointi ja johto ja kaikki niin kuin jotenkin samaan. Joo. Niin. Mä olen ihan samaa mieltä, että se vaatii aika paljon rohkeutta ja se vaatisi myös semmoista aika näkemyksellistä esimerkiksi johtoryhmätason ajattelua. Eli se, että meillä on niin kuin useampi johtaja, joilla on omalla vastuullaan sitten sen tietyn osa-alueen tai niin kuin toiminnon johtaminen siellä organisaatiossa, että he myöskin niin kuin pystyisivät ajattelemaan sitä yhteisesti ja keskustelemaan siitä. Kyllä. Mä olen jonkun verran, kun silloin varsinkin sitä tutkimusta tehdessä, ja tässä myöhemminkin tietysti nämä osuu silmään, niin on tällaisia Harvard Business Reviewn ja muun tällaisia tutkimuksia ja tekstejä siitä, että miten niin kuin yrityksiä nähdään tämmöisinä storytellereina ja niin kuin, että minkälaiset organisaatiot on hyviä tarinankertojia jo itsessään. Että se on niin kuin
osa strategiaa ja osa vähän niin kuin kaikkea tekemistä. Ja sitten siellä oli myös tällainen nimitys story doers, joka sitten taas tarkoitti sitä, että se tarinan kerronta on onnistunut niin hyvin, että muut tekee ikään kuin sen tarinan kerronnan meidän puolesta. Eli että meidän ei itse tarvitse enää toistaa sitä kaikissa mahdollisissa tilanteissa ja foorumeilla, vaan että esimerkiksi meidän asiakkaat kertoo sitä meidän puolesta. Ja ehkä niin kuin maailman vahvimmat brändit on semmoisia hyviä esimerkkejä tästä, että ne on onnistuneita siinä ja niin kuin ikään kuin ne sitoutuneet brändin kuluttajat jakaa materiaalia ilman, että he sitten saisi siitä itselleen mitään niin kuin taloudellista tai muuta hyötyäkään. Että tämmöinen, että sana kiirii edelle meitä, niin se on varmaan niin kuin kaikkein onnistuneen muoto, missä se tarinan kerronta on aidosti sisällytetty niin kuin kaikkeen tekemiseen. Kyllä, sekä yrityksen sisällä että sitten yrityksen puolella. Ja muistan, kun tuohon story doing-termiin ekan kerran törmäsin, niin olinkin sillä jo vähän innostunut, että nyt on tullut niin kuin vähän, että tämä varmaan tarkoittaa niin kuin nyt samaa kuin, niin kuin tarinallistaminen, storyfication, story-driven experience design, story-driven service design, mutta sitten just näinkin sen, että okei, että tämä on nyt taas, että se on ehkä yksi niin kuin tässä, että tämä tarina tosiaan hyödyntämisen muodot on aivan valtavan paljon erilaisia mahdollisuuksia, ja ehdottomasti niin kuin tuo story doing on tosi tärkeää, ja linkittyy kyllä tarinallistamiseen tietysti sitä kautta, että kun me tehdään, jos me tarinallistetaan, niin me pystytään tekemään mielenkiintoisia, mieleenjääviä tekoja, ja niistä syntyy sitten story doingia, eli sitä, että sitä tarinaa tietyllä tavalla sitten ehkä tarinaa viedään, syntyy tarinatekoja, joista sitten syntyy sitä, että ihmiset puhuu ja vie sitä tarinaa eteenpäin. Ehdottomasti, mutta se on jännä, että tietysti tässä tämä tarinan kanssa kenttä on tietysti laaja, ja tässä matkan varrella itselläkin näkee, että mitä on seuraa, niin on ollut monenlaisia erilaisia myös tarinatermejä, tarinan hyödyntämisen tapoja, mutta tärkeintä on varmaan se, että tosiaan me uskallettaisiin ottaa sitä tarinaa käyttöön, ja myös sitten mun mielestä se, että me löydettäisiin tukea siihen. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että ei niinku sellaisia ihan tavallaan niinku valmiita tarinatoimistoja, niin ei niitä Suomessa kauhean monta ole. Että sä oot yksi harvoista, jotka sitä ihan niinku näin suoraan tekee, mutta että ehkä just sitten enemmän miettiä sitä sen isomman perspektiivin kautta, että mihin kaikkeen tarinat liittyy ja kenen kaikkien siellä organisaatiossakin pitäisi olla siinä mukana. Ja silloin tietysti se joukko laajenee aika paljon ja myös se, että keneltä voidaan kysyä apua vaikka just siihen niin kuin ihan niin kuin kovan ytimellisen strategian avaamiseen tai toisaalta vaikka sitten sen yrityskulttuurityön niin kuin eteenpäin viemiseen, niin sittenhän se porukka alkaa olla jo aika iso, joilla on siihen tarinaan niin kuin oma näkökulma ja sanansa sanottavana. Niistä mun piti kysyä vielä tuosta, että mitä ajatuksia nyt sitten, kun tarinallistaminen tosiaan on tällaista, enemmän mennään tänne elämysten ja koettavan tarinan puolelle, niin mitä ajatuksia se on herättänyt sussa nyt, kun olet tähän myös sitten tutustunut, kun ollaan tuolla juteltu koulutuksen yhteydessä, niin mitä ajatuksia tarinan, tavallaan tämmöisen kokemuksellisen tarinan ja elämyksellisen tarinan tuominen mukaan? No kyllähän totuus on se, että ehkä suomalaiset organisaatiot on ne, mitä näen tästä itse lähempää, mutta että kyllähän niin kuin organisaatiolla olisi niin valtavasti hyödynnettävää sen tarinallisuuden kanssa ja jotenkin se, että miten käsin kosketeltavaa ja konkreettista se parhaimmillaan se tarina voi olla ja mitä se voi kuljettaa meitä ihan fyysisissä tiloissa, mutta samalla lailla sitten myös niin kuin ehkä virtuaalisessakin ympäristössä tai vaikka verkkopalvelu, hyvä esimerkki siitä, niin tuntuu, että me ollaan vasta niin kuin ihan ensimmäisillä portailla sen tarinallistamistyön kanssa ja niin kuin jotenkin se semmoinen myöskin niin kuin kilpailu kuluttajien huomiosta, asiakkaiden huomiosta, ihan ylipäätään meidän niin kuin viestien tulva monessa kohtaa, niin kyllä tarinalla on aika suuri erottautumiskyky ja niin kuin mahdollisuus siinä kisassa voittaa. Et siinäkin mielessä sitä pitää kyllä pitää mielessä. Kyllä, joo. Ja myös se, niin kuin sitten tavallaan se, että tavallaan tämä tarinallistaminen, että tietysti ensisijaisesti tietysti niin kuin elämysalat tarvitsee tarinallistamista, koska siellä se asiakaskokemuksen palvelun elämyksellisyys on jotenkin siinä ihan liiketoiminnan ytimessä.
Joo, kyllä. Ja jotenkin niin kuin ne esimerkit, mitä esimerkiksi sä oot jakanut töistä, joita sä oot tehnyt, niin ne jotenkin, koska tietysti itsekin esimerkiksi elämystaloutta ja niin kuin palveluita itse käyttää ja kuluttaa, niin ne on tosi herkullisia. Ja sitten kun niitä tunnistaa tuolla jossain hotellissa tai muualla kulkiessa, että hei, että tässä on nyt kyse just siitä, mistä meillä oli siellä valmennuksessa puhetta, niin se on aika sellainen hauska aha-elämys myös ihan niin kuin sieltä kuluttajapuolelta niin kuin omien korvien välissä. Mutta sanoisin kyllä, että myös niin kuin ihan semmoiseen tavallaan muuhun kuin elämystalouteen ja niin kuin johonkin vaikka niin kuin matkailubisnekseen, niin kyllä meillä olisi paljon pienilläkin keinoilla, ne voitaisiin tehdä ihan niin kuin jokaisen suomalaisen arkipäivästä jotenkin siellä työpaikalla myös vähän elämyksellisempää. Se on kiinnostavaa, että miten strategian sisältö ja strategian sisältöt arvot, miten ne voi maistua, miltä ne maistuu meidän työntekijöille ja miltä ne kyllä. ja miltä ne tehdä tuoksuu ja niin kuin se, että ja jotenkin koko se, että ajatuksena, että hei, me voidaan muistuttaa niistä meidän strategian sisällöistä sen yhteisen tarinan ja tarinallistamisen kautta, niin että se voi näkyä vaikkapa meidän, niin kuin, millainen aamiainen me tarjotaan joka perjantai meidän työntekijöille, kun he saapuu paikalle, niin miten siinä se on muotoiltu ja sen sisältö on sen meidän tarinan kautta tehty. Että siitä syntyy sitä semmoista myös sellaista meidän heimoa sen tavallaan tarinallistamisen kautta, koska mun mielestä mikä olikin mullakin siinä yhtenä esimerkkinä teiltä Goforelta, on hauska esimerkki siellä teidän sisäisessä viestinnässä omalla alustalla. Kyllä. Kailee näitä teidän potit. Pitäisikö siitä olisi vielä ehkä hauska kuulla? Joo, mielellään joo. Seppo tosiaan meidän seniorideva ja meidän yksi henkilöstöstä tai meidän porukasta tuttu hahmo, joka on siis ollut pitkään meidän ainoa middle manager. Nyt on organisaatio kasvanut niin paljon, että ei voida ehkä ihan suoraan väittää, että hän on ihan täysin ainoa, mutta omassa organisaation hierarkiassaan ehkä ainoa kuitenkin. Hän on siis botti, joka toimii inhimillisten people leadereiden apuna ja tuottaa aika paljon sellaista, jos ajatellaan esihenkilötyössä tätä manager-puolta ja leadership-puolta, niin tätä manager-vastuulle kuuluvaa raportointia ja seurantaa, avainlukujen seurantaa, esimerkiksi konsulteilla laskutusasteen seurantaa, hyvin monenlaisia siihen työhön liittyviä tämmöisiä niin kuin, sairauslomapäiviä ja meidän resurssointitietoja ja muuta. Ja se, että niin kuin, Seppo ei pelkästään seuraa, vaan hän myös muistuttelee ja on vuorovaikutuksessa ja tekee sitä niin kauan, kunnes esimerkiksi puuttuva tieto sitten, tuntikirjaus on systeemiin laitettu ja voi olla, että kun hän tunnin välein siitä muistuttaa ja aina yhtä kohteliaasti ja säännöllisesti, niin kyllä niin kuin inhimillinen ihminen tai se people leader saattaisi ehkä 3. kerran jälkeen jo vähän hermostua tai kyllästyä tai luovuttaakin, joskus jopa saatetaan itsestämme tunnistaa tämmöinenkin ilmiö, niin botti tekee sitä, kunnes sitten tämä henkilö, jolta tietoja on pyydetty, niin on sinne käynyt tuntikirjauksensa tekemässä. Eli eikä pelkästään näitä asioita, mutta tuottaa hyvin paljon meille sisäistä tietoa ja prosessiautomaatio on myöskin hyödynnetty aika moniin tarpeisiin. Ja tosiaan sitten nämä niin kuin ihan oikeat inhimilliset ihmiset, people leaderit ja Seppo vaihtaa tietoa ja siitä koko tiimistä saadaan aika nopeasti, aika helposti sellaista dataa ulos, joka sitten taas esihenkilötyönä veisi ihan valtavasti Excelin pyörittämistä ja aikaa. Eli sitä on niin kuin ulkoistettu sitä meidän manager-vastuuta esihenkilöiltä botille tai Sepolle, ja siihen kyllä on kaikki tosi tyytyväisiä. Mutta näillä on myös vähän niin kuin... Joo, sori sanomaan. Joo. Niin, että kun näillä boteilla on vähän niin kuin omat persoonallisuudet, niin heistä puhutaan siellä kuitenkin niin kuin ikään kuin yhtenä tyyppinä muiden joukossa, ja he on niin kuin osa sitä Goforen työntekijäkokemuksen rakentumista sitten samalla. Kyllä, osa yhteisöä. Sitten siellä on oli myös se isoäitihahmo. Joo, Granny, joka on tänne virtuaalinen toimistomummo. Granny on nyt ollut vähän tässä vahvan kasvun aikana, ehkä ei ole ihan jokaiselle toimistolle ehtinyt, mutta että Granilta on esimerkiksi voinut ihan suoraan kysellä, että missä tietyt tavarat tai asiat toimistoilla sijaitsee, kun nekin on aika isoja ja siellä on paljon erilaisia säilytyspaikkoja ja niin kuin erillisiä siipiäkin isommissa toimistoissa ja muuta, niin muun muassa tällaisia apukeinoja sitten on niin kuin myöskin botit tuottanut. Kyllä. Joo, ja mun mielestä ihana esimerkkiä varmaan siitä,
niin kuin esimerkki siitä, miten ylipäänsä tämä tarina niin kuin elää, mitä mun mielestä hyvin kerroit siitä, miten siellä sitten nämä hahmot saa ehkä siellä oman porukan kesken sitten uusia tarinoita, ja heistä voidaan niin kuin puhua ikään kuin he olisivat vähän niin kuin todellisia Kyllä. ihmisiä, ja näin poispäin, niin siitä syntyy semmoista hauskaa omaa sisäistä kulttuuria siihen työpaikalle. Joo. Niin se on ollut hauska. Tosi hyvä esimerkki, ja mielestäni varmaan se, että jos miettii, jos katsotaan vielä nyt sit lopuksi ehkä vähän tuonne tulevaisuuteen, että mitä kohti tässä ollaan menossa, niin ehkä tämä on myös osa nyt sitten, kun puhutaan niin kuin tekoälyn ja tekoälyn hyödyntämisestä, ylipäänsä palveluympäristöjen tämä digitalisoituminen niin kuin laajasti ottaen, miten me tehdään työtä ylipäätään, niin siinä varmasti sitten myös nyt sitten tämä. Kyllä. Ja Ja jotenkin se, että miten me valjastetaan inhimillinen tarina ja hyödynnetään sitten niin kuin sen yrityksen tai organisaation käyttöön, ja siinä rinnalla hyödynnetään vaikka on se sitten ChatGPT tai niin kuin ylipäätään erilaiset niin kuin mahdollisuudet automaatiolle, niin se, että meillä on aika paljon vaihtoehtoja siinä, että niin kuin, mä en sanoisi, että tarinan kerrontaa sinänsä kannattaa ulkoistaa pelkästään boteille tai että ChatGPT:lle syötellään, että kerro tarinata aiheesta X ja Y, vaan ehkä enemmän just niin, että me ollaan edelleen, me ihmiset ollaan sen tarinan tuottajia ja alkulähteitä, mutta sitten se, että missä sitä toisinnetaan tai minkälaisia muotoja se saa, niin kyllä siinä varmasti myös niin kuin tekoälyllä on ihan oma roolinsa ja siihen sen tarinan eteenpäin viemiseen ja jotenkin niin kuin just eri muotojen ottamiseen, niin varmasti kyllä niin kuin teknologia tulee siinä apuihin. Kyllä, ja vaan siis tuo personointi miettii sitä, että miten se, kun meillä on sitä tietoa olemassa, sitten on siis meidän työntekijä tai asiakas jossakin kohtaamistilanteessa, niin me voidaan sen tiedon avulla tarjoilla sitä tarinaa tietynlaisessa muodossa ja tietyllä tavalla ja näin poispäin, niin se on aika myös nyt sitten kyllä tietysti tosi kiinnostava oma alueensa. Ehdottomasti. Kyllä, ja enemmän tietysti, mikä tavallaan teillä nämä potit, mitkä seikkailee, niin myös sitten näissä niin kuin digitaalisissa ympäristöissä, että näitä voitaisiin tietysti myös rakentaa, ja varmasti tullaan jatkossa rakentamaan, varsinkin tämmöisillä miettii kansainvälisillä organisaatioilla, joilla on työntekijöitä ehkä ympäri maailmaa, niin tällaisia niin kuin tarinallisia maailmoja ja ympäristöjä, mihin tullaan yhdessä tekemään sitä työtä, niin tässä mä näen tämän tällaisen tarinallistamisen, tällaisen palvelumuotoilun roolin nimenomaan, että millaiseen muotoon näitä ympäristöjä rakennetaan, ja tietysti myös niin kuin pelillistämisen keinot ja näin poispäin. Mitä ajatuksia tämä herättää? Oletko nämä digityöskentelyn muodot? Joo, ehdottomasti. Ja sitten jos ajatellaan, että nyt ihan tämmöisen uusempana villityksenä, joka on tietysti niin kuin, voi olla, että se on ohimenevää, mutta että edelleen yhteistyötä tehdään virtuaalisesti aika paljon Teamsissa ja Zoomissa, mutta se, että meillä on näitä erilaisia avatareja ja niin kuin mahdollisuuksia käyttää filtreitä, niin on tämmöinen niin kuin tämmöinen perjantai-palavereiden hauskuutuksen muoto, että kenellä on minkäkinlainen peruukki päässä siellä niissä palavereissa, niin se on mielestäni yksi askel kohti sitä semmoista epämuodollista yhteistä virtuaalista tilaa. Et se, niin kun, se on nyt ehkä tosiaan vähän sellaista hassuttelua tässä kohtaa, mutta se, että me nähdään, että kaikki tämä on mahdollista, ja napin painalluksella se meidän yhteinen virtuaalinen tila voi näyttää aika erilaiselta. Et jos mietitään sitä, että kun koronan äkillisen muutoksen myötä me vaan niin kuin hypättiin Teamsiin ja kaikki ihmettelee, että miten tämä toimii, niin kyllä tästä varmasti se seuraava kehitysaskel on se, että se näyttää jo aika erilaiselta ja meillä on erilaisia yhteistyötä, tämmöisiä kollaboraation niin kuin alustoja ja siellä se juuri toi, että se ei ole enää pelkästään firman logo siellä selän takana, vaan se on jotain muuta, paljon enemmän tarinallista, että millainen se on se meidän yhteinen työn tulevaisuus. On erittäin mielenkiintoista, ja näen kyllä sillä lailla, että nimenomaan meille niin kuin tarinan taitajille niin kuin entistä enemmän on tarvetta. Että se tietysti näkee itsekin, että tämä on ollut hidasta tämä muutos, että toivoisi, että olisi jotenkin toisaalta niin kuin rohkeammin vielä uskallettaisiin hyödyntää organisaatioissa erilaisia luovien alojen osaajia eri osa-alueilta, on se sitten kirjallisuudesta, teatterista tai elokuvan puolelta, mitä ikinä, niin tuntuu, että sellaista rohkeutta siinä saisi olla vielä enemmän.
Mitäs terveisiä johtajille, jotka sattuvat nyt katsomaan tätä tämä on ehkä nyt meidän Vierasvilla-sarjassa Tarja Lampaan kanssa, niin minkälaisia terveisiä, mitä vinkkejä, Mä ehkä sanoisin, että, sanoisin, että sellaisena niin kuin, ensimmäisenä ohjeena ehkä se, että jotenkin niin kuin uskallettaisiin toivottaa tarina tervetulleeksi ja niin kuin nähtäisi se ei minään erillisenä markkinointiviestinnän kerroksena tai fasilitointimenetelmän osana, vaan että me nähtäisiin tarina ikään kuin semmoisena, että me niin kuin voidaan ympäröidä sillä itsemme, koska se liittyy kaikkeen meidän tekemiseen. Ja ehkä ottaa sitten vähän verrokiksi just niitä niin kuin maailman menestyneimpiä yrityksiä, jotka itse asiassa niin kuin tunnetaan juurikin siitä heidän tarinastaan tai tarinoistaan. Että niin kuin tavallaan otetaan se tarina käsittelyyn ja mietitään, että mitä meistä jo kerrotaan ja mitä me halutaan itsestämme kertoa. Ja jotenkin sen ajatuksen jälkeen ja sen tervetulotoivotuksen jälkeen sitten lähdettäisiin miettimään, että no, millä kaikilla tavoilla me voidaan tehdä tätä eläväksi, mihin kaikkeen sitä soveltaa. Kyllä. Hyvät vinkit, ja voitaisiin tehdä niin, että sä voisit laittaa mulle sähköpostiin noita, mitä mainitsit, että on isoimpia yrityksiä, jotka on sun mielestä sellaisia hyviä ehkä esimerkkejä siitä, miten on tarinalla johtamista viety käytäntöön, niin laitetaan niitä linkkejä myös sitten vielä tähän videon alle. Mutta hei, kiitos ihan tosi paljon tästä ajasta. Tämä oli tosi hyvä keskustelu ja huomaa, että itselläkin tietysti ehkä pyörii välillä ehkä vähän liikaakin täällä vaan tämän niin kuin tarinallistamiseen, vaikka tietysti on tarinan ammattilainen, mutta nyt kun on keskittynyt nimenomaan tähän Tanatsen palvelumuotoiluun, niin sitten taas hyvä tietysti jotenkin tuuletella omiakin ajatuksia vähän niin kuin laajemmassa niin kuin mielessä. Niin tämä on niin tosi ihana keskustella kyllä sun kanssa. Kiitoksia, ja tämä on itsellekin hyvin inspiroivaa ja tulee aina uusia ajatuksia mieleen, että niin aivan, että tämäkin näkökulma, mitä ei ole tullut pitkään aikaa mietittyä, niin kiitos myöskin. Kiitos, hei, hyvää syksyn jatkoa ja ollaan ehdottomasti yhteyksissä jatkossakin ja niille, ketkä videon katsojille, niin ehdottomasti videota saa jakaa eteenpäin ja mielellään myös kommentteja ja kysymyksiä voi laittaa tähän videon alle, niin ollaan yhteyksissä ja nähdään taas seuraavan villan merkeissä. Moi moi! Moikka!